Sarvipäät kumoon. SJK Vikingit lauantaina 5:ltä keskuskentällä. SJK! Meidän kerho. Arvoisa yleisö, ajan tasalla. Ja tänä päivänä erinomaisina pallopoikina toimivat SJK junioreitten F9 eli 03 syntyneet sankarit. Tänne tuli ensimmäisen kerran sinne jo. Niin se vajaa. Niin. Ja tieto vakiveikkauskohteesta FC Kiisto Ilves, tilanne tällä hetkellä 0.
vakiorivillä Hauva KPV 2-0. Kuka tuli korttia? Pääkatsomosta väliaplodit kaikille urheille maakatsomon katsojille.